Haluan kiittää kaikkia osallistujia ja sitten Coloresia tästä luennon järjestämistä. Ennen kaikkea niin voitte kaikki kiittää itseään, että olette päättäneet tulla seuraamaan tätä esitystä. Olette varmasti kiinnostuneita terveydestänne. Olen suunnitellut tämän luennon sillä tavalla, että kaikille tulee jotain uutta ja mielenkiintoista asiaa. Mä olen tehnyt töitä lääkärinä yli 20 vuotta ja erikoislääkärinä 11 vuotta ja siinä ohessa aktiivisesti toiminut kouluttajana 5 vuotta. Syvin erityisosaaminen minulla on suoliston tähystysten tekemisessä ja suolistosyöväseulonnassa ja osittain hoidossakin. Mutta nyt lopetetaan tämä esittely ja mennään sitten asiaan. Mä olen nähnyt syöpää läheltä töissä ja muutenkin ja sen aiheuttamaa kärsimystä. Puolisoni äiti menehtyi mahasyöpään 27-vuotiaana. Tämmöiseen liittyy valtavasti kärsimystä ja se vaikuttaa myös lapsiin koko loppuelämän. Olen päättänyt tehdä kaikkeni, että syöpiä pystytään estämään mahdollisimman paljon. Mutta kysytään usein töissä, että mistä tai miksi syöpä tulee. Meille opetettiin lääkiksessä, että syövän perussyitä on 2, ympäristötekijät ja geenit. Tämä ei oikeastaan pidä paikkaansa. Se ei ole edes puolitotuutta. Käytännössä perussyitä on 3, ympäristötekijät, geenit ja sattuma. Suurin selittävä tekijä syövän synnylle on sattuma. Se tarkoittaa, että syöpä voi tulla kenelle tahansa. Itse asiassa valtaosa syöväsaavista ei kuulu erityiseen riskiryhmään geenien tai elintapojensa puolesta. Mä käyn näitä 3 osa-aluetta nyt, eli ympäristötekijöitä, geenejä ja sattumaa sitten erikseen läpi tämän suolistosyövän ehkäisyn kannalta. Ja ensimmäisenä on nyt sitten nämä ympäristötekijät. Ja tässä on riskitekijöitä, tämmöisiä tärkeimpiä riskitekijöitä on luokiteltu. EU on määritellyt tuolta 2003 lähtien iän yli 50 vuotta niin tämmöiseksi merkittäväksi riskitekijäksi suolistosyövän suhteen. Ylipaino, tupakointi ja alkoholi. Nämähän on myöskin riskitekijä monen muun syövän suhteen. Sitten on punainen liha ja jalostetut lihavalmisteet, paljon eläinrasvoja ravinnossa, vähäkuituinen ruokavalio, vähäinen liikunta, krooninen suolistotulehdus, kuten tämmöiset IBD-taudit, aiemmin suolistossa todetut polyypit tai sitten suvussa on suolistosyöpää. No miten suolistosyöpää voisi ehkäistä sitten näiden ympäristötekijöiden kannalta? Sitä on tutkittu ja todettu, että elintapamuutoksella voi laskea suolistosyövän riskiä noin puoleen. Eli merkittävän paljon pystyy tätä riskiä pienentää terveellisillä elintavoilla. Ja terveelliset elintavat ne vaikuttaa myöskin sitten sattuman todennäköisyyteen. Ne laskee riskiä myös kaikkiin muihin syöpiin ja moneen muuhun sairauteen. Tänään on aamulla julkaistu suomalainen uusi ruokavaliosuositus. Ja siinä on aika iso hyppy tehty aikaisempaa siinä mielessä, että se korostetaan niin kuin kasvispainotteista ruokavaliota ja siinä suositellaan kasvisten syöntiä 500-800 grammaa päivässä ja käytännössä niin se punaisen lihan määrä on niin pieni 300 grammaa viikossa, että se on käytännössä niin kuin parina päivänä viikossa. Voisi sen suosituksen mukaan syödä ja sitten lihajalosteita, tämmöisiä niin kuin leikkeleitä, niin niitä käytännössä kehotetaan välttämään. No, sitten on geenit. Tämä on vähän ehkä monimutkaisempi asia, mutta minäpä näytän tässä Juha Keren Duodecimissa julkaisusta artikkelista tämmöisen taulukon. Juha Kere on tuolla johtava syöpätutkija ollut pitkään Ruotsissa Karolinska instituutissa. Tästä jos me katsotaan toi
nyt tämän päivän aihetta paksuolisyöpä. Tämmöisessä kaksostutkimuksessa on todettu, että samanmunaisella kaksoilla niin 11% paksuolisyövästä on geenien osuutta. Eli vaan niin kuin pieni osa. Kere kirjoitti Helsingin Sanomissa 2018 pitkä artikkeli aiheen tästä, että geenien varaan niin kuin liikaa lasketaan syöpien suhteen. Nimittäin 90% syövistä ei ole perinnöllisiä, vaan ne johtuu sattumanvaraisista mutaatioista. Ja tässä on sitten, tein tämmöisen keksityn tarinan kaksosista, mutta tämä on sillä tavalla pohjautuu totuuteen, että nämä kaksostutkimukset on tehty sillä tavalla, että niillä on myöskin niin kuin ne elintavat pyritty mahdollisimman samanlaisiksi saamaan. Ja tässä on niin kuin esimerkki sattumasta, eli kaksoset elänyt elämänsä yhdessä, sama työpaikka, harrastukset ja elintavat. Kumpikaan ei tupakoi, syö punaista lihaa, käy lenkillä tunnin 4 kertaa viikossa, alkoholia pari annosta viikossa, kummallakin on lievä ylipainoa. Mutta eli riskit on samat, ei kovin korkeat. Toisella tulee peräsuolen rauhassolussa mutaatio ja selkeän toistuvia mutaatioita, jotka johtaa suolistosyöpään. Toisella kaksosella on myös kohonnut riski saada suolistosyöpä, mutta paljon suurempi todennäköisesti, että hän ei saa syöpää. Monissa taudeissa on niin, että vaikka toinen identtistä kaksosta sairastuu, on todennäköisempää, että toinen ei sairastu. Näin, se on siitä huolimatta, heillä on tismalleen samat geenit. No, sitten on tämmöisiä tunnettuja geneettisiä riskejä, vaikka suolistosyövän suhteen Lynchin syndrooma, josta Suomessa on löydetty paljon eri geenivirheitä ja eri sukuja. Ja heille sitten, kun tehdään näitä perinnöllisyystutkimuksia, niin määritetään, ketkä on riskissä ja kellä se geenivirhe on. Ja heille sitten suositellaan tämmöistä paksuolintähystyksen ja seurantaa, jolla se niin kuin, vaikka on erittäin korkea riski, niin pystytään niin kuin ehkäisemään sitä syövän löydöstymistä hyvin tehokkaasti. No sitten voi olla tämmöinen, että perheenjäsenellä on nuorena suolistosyöpä, alle 50-vuotiaana, mutta ei mitään geenivirhettä todettuna. Ja siinä sitten suositellaan seulontaa tai paksuolintähystystä. Nyt jos mennään tähän sattumaan, tämä vaatii vähän enemmän pohjustusta. Mä aloitan tästä, että oireiden merkitys suolistosyövän diagnostiikassa. Tanskalaiset teki tämmöisen ison väestötutkimuksen, julkaistu 2019. Siinä on 100 000 ihmistä kutsuttiin tähän tutkimukseen. 37 500 henkilöä osallistui siihen ja heiltä kysyttiin oireita. Ja sitten näitä ihmisiä seurattiin 1 vuosi. Ja tästä 37 000 niin 64 henkilöä sai suolistosyövän tässä vuoden aikana. Ja sitten tehtiin tilastoanalyysiä ja katsottiin, että mitkä oireet niin parhaiten ennakoi syövän ilmaantumista. Ja siinä oli luokitettu tämmöiset perinteisesti tiedetyt suolistosyöväoireet, hälytysoireet, joista on 4 tärkeintä: vatsakipu, ulosteen koostumuksen muutos, ulostamistiheyden muutos ja verta näkyy suolesta. Ja sitten on tämmöisiä epäspesifiksi sanottuja hälytysoireita, kuten ripuli, ummetus, ilmavaivat, painonlasku, huonovointi, väsymys. Ja mä nyt näytän tässä, että mitä ne oireet merkitsi sen suolistosyövän saamisen kannalta. Tuossa oikeassa alakulmassa on toi suora kopio siitä artikkelista, mutta mä otan tähän pari oiretta, eli vatsakipu esimerkkinä. 6223 henkilöä koki vatsakipua. Ja tällä oireella niin 17 sairastui suolistosyöpään, ja se positiivinen ennustearvo vatsakivulla on 0,3%. Eli vatsakipua kokeneesta 0,3% sairastui suolistosyöpään. Negatiivinen ennustearvo on 99,8%. Eli henkilöt, joilla oli vatsakipu, 99,8% ei sairastunut syöpään. Tästä niin kuin voitte päätellä, että tämä vatsakipu ei kauheasti merkitse mitään. No, merkittävin oire, joka tutkimuksessa todettiin, on, että näkyy verta joko ulosteen mukana tai sitten
sillä että sitä valuu suolesta. Jos pyyhkeessä näkyy paperissa verta, niin sitä ei niin kuin siihen määritetty. 0,6% henkilöistä, joilla tuli verta suolesta, niin sairastui suolissyöpään tässä, ja 99,8% ei. Ja siitä sitten kun tämmöisiä tutkimusmuuttuja, niin kuin herkkyys ja spesifisyys, kun laskettiin, ja niiden suhde, niin on tämmöinen likelihood ratio, niin se on 3,4. Saatiin positiivinen likelihood ratio, ja tämä oli niin kuin paras ennusmerkki tämä vertasuolesta, ja todettiin, että siihen niin kuin kannattaa reagoida, että silloin kannattaa tehdä tähystys. Mutta he totesivat, että siinä seurannassa 33% ihmisistä ei reagoinut siihen oireisiin, että ne ei niin kuin mennyt lääkärille sen oireen kanssa. Mutta nämä kaikki oireet, mitä tässä on, niin negatiivinen ennustearvo on yli 99%. Eli niin kuin oireiden perusteella ei oikeasti pysty päätellä juuri mitään. Paksusuolisyöpä Suomessa. Kuolemat on lisääntynyt vuosikymmeniä peräkkäin. Ja mä otin tässä 3 viimeistä vuotta, josta on tilastot, eli 20, 21 ja 22. Ja tuossa on niin kappalemäärät tuossa vuosiluvun perässä sitten, miten syöpää on ollut. Ja se on koko ajan, tai kuolemia ollut suolistosyöpää, se on koko ajan lisääntynyt. Viimeisin on tuossa 22, niin 1406. Myöskin uusien suolistosyöpien diagnoosit niin kasvaa. Joka vuosi tulee enemmän uusia syöpiä. Se on nyt tuolla päälle 4000. USAssa on vuoden 1985 jälkeen suolistosyöpä ilmaantunut lähes puolittunut. Ja se on seulonnan ansiota. Siellä on 80-luvun alusta ollut tämmöinen paksuolen tähystyksellä tehtävä seulonta. Ja se on todettu, että suurin selittävä tekijä tähän syövän määrän ilmatuuden vähenemiseen on nimenomaan tuo seulonta. Suomessa 2019 aloitettiin tämmöisellä uudella Euroopassa käytettävällä ulostetestillä seulonta. Tutkimus aloitettiin 19 vuonna 12 eri kunnassa. Ja sitten saatiin niin hyviä tuloksia, että sitten 22 aloitettiin kansallinen seulonta jokaisessa Suomen kunnassa. Ahvenanmaa oli aloittanut pari vuotta aikaisemmin. Ja se seulonta menee sillä tavalla, että siihen kutsutaan kaikki 60-70-vuotiaat. He saa kotiin kirjeen. Syöpärekisteri lähettää sen. Se on ilmainen se kutsu. Se on näytteenottovälineet ja ohjeet näytteenottoon. Tulosten näyte otetaan PC-käynnin yhteydessä. Ja sitten henkilö postittaa tämän palautuskuoressa labraan sen näytteen ja laboratorio analysoi näytteen. Jos siinä näytteessä todetaan hemoglobiinia, eli käytännössä hajonnutta verta, se immunoglobulинilla testillä vähintään 25 mikrogrammaa per gramma ulostetta, niin silloin testi on positiivinen. Ja se tarkoittaa, että silloin niille henkilöille on tarkoitus tehdä paksuolen tähystys. Ja mä nyt näytän tässä, että miksi se paksuolen tähystys kannattaa tehdä ja miksi suolistosyöpä voi estää paksuolen tähystyksellä. Tässä on tämmöinen kuva ja tämä on julkaistu Tiedelehdessä 2007 ja tässä on tämmöinen mallinnos, että miten paksuolisyöpä kehittyy. Siinä on puhuttu tämmöistä adenoma-karsinoma-sekvenssistä. Eli paksuolisyöpä on, se virallinen nimi on adenokarsinoma. Se kehittyy tuosta paksuolen limakalvon niin kuin rauhassolusta. Se kehittyminen on tosi hidas. Se vie käytännössä vuosikymmenet, noin 20-30 vuotta. Ja ennen kuin siellä on syöpä, niin siellä on tämmöisiä pieniä polyyppejä. Ja se ensimmäinenkin polyyppi muodostuu, niin siellä tarvitsee tapahtua mutaatio siellä solun perimässä. Ja se tarvitsee toistuvia mutaatioita, erilaisia mutaatioita, että se polyyppi kasvaa ja lopulta muuttuu tuommoiseksi varhaisvaiheen syöväksi. Ja siitä varhaisvaiheesta menee sitten ihan muutama vuosi, kun se on levinnyt syöpä. Ja nämä polyypit kun poistaa ennen kuin on kehittynyt syöväksi,
niin silloin pystyy estämään syövän tuloa. Tämä on gastroenterologin peruspäivä toimistolla. Eli kun me tähystetään seulonnassa, niin nähdään monesti tämmöistä. Siellä on isoja polyyppejä ja pieniä polyyppejä. Nämä tässä kuvassa on isoja. Ja nämä polyypit voi olla hyvänlaatuisia kasvaimen alkuja, tai sitten ne voi olla tämmöisiä kehittyneitä korkeariskin polyyppejä, tai sitten ne voi olla alkuvaiheen syöpiä. Joskus voi olla myös levinnyt syöpä. Mutta tämmöinen, niin kuin näette tuossa vaikka oikeassa yläkulmassa toi polyyppi, siinä on pitkä terve varsi, ja kun se tuosta varresta katkaistaan, niin se saadaan kokonaan se polyyppi pois. Ja vaikka siellä olisi jo syöpä tuolla päässä, niin se saadaan silti lähes aina kokonaan pois. Ja se ei tule mitään muuta liitännäishoitoa. Se on niin sanotusti ajoissa poistettu. No, tämä päätelmä on semmoinen, mitä mä oon näyttänyt niin kuin kollegoille tuolla lääkäreiden koulutuksessa. Löydösten määrä näissä seulontahystyksissä on yllättänyt meidät kaikki seulontaa tekevät. Et siellä on niin paljon noita polyyppejä ja myöskin syöpiä. Ja se, mikä on myös yllättänyt, niin ne lähes kaikki syövät on M0-vaiheessa, eli tarkoittaa sitä, että niissä ei ole tämmöisiä pitkälle edenneitä etäpesäkkeitä. Ja myöskin se on yllättänyt, että siellä on polyyppikarsinomia paljon, eli näitä aivan varhaisvaiheen muutoksia, jotka yleensä siis voidaan sitten tähystyksessä poistaa. Tästä kansallisesta seulonnasta, niin siinä on noin 5% näistä ulostetesteistä on positiivisia ja he ohjataan jatkotutkimuksiin. Taas sitten 95% on negatiivisia ja he ihmiset voi sitten hengähtää helpotuksesta, koska heillä on syöväriski pieni. Vuodessa Suomessa tehdään yli 10 000 paksuleen tähystytään seulonnan takia, kansallisen seulonnan vuoksi. Joka toisessa tähystyksessä löydetään edennyt polyyppi tai syöpä. Ja noin 70% tähystyksessä poistetaan jonkinlainen polyyppi. Ja se riippuu alueesta, että siinä on jonkun verran alueellista eroa, mutta 5-10% tähystetyistä niin löytyy syöpä. Yli 90% tapauksessa tilanne niin kuin näistä tähystyksistä se syöpä löydetään ajoissa. Mä henkilökohtaisesti olen tässä vajaa 3 vuoden aikana niin löytänyt kerran, että se on niin kuin ollut pitkänne edenneet etäpesäkkäät, niin se on tähystyksessä. Se on, voi sanoa, että hyvinkin harvinaista se, että on edennyt. Tästä on niin tiivistetty, että seulonnassa levinnyttä syöpyä löytyy erittäin harvoin. Varhaisvaiheessa löydetyn syövän ennuste on hyvä. Niin sanottu tämmöinen polyyppikarsino, joka voidaan poistaa ja tähystyksessä, niin ennuste on erinomainen, vain muutamalla prosentilla syöpä etenee. Ja lähes kaikki paranee alkuvaiheen syövästä ilman raskaita hoitoja. Levinneen syövän ennuste. Joka 5. suolistosyöpä kuitenkin löydetään levinneessä vaiheessa. Eli jossa on näitä kaukoetäpesäkkeitä. Ja silloin ennuste on huono. 5 vuoden päästä diagnoosista 87% henkilöstä on menehtynyt. Tässä on tämmöinen laajenemismatriisi, eli tämä on sen Suomen suolistosyövän ikäryhmien laajentumismatriisi. Tässä näytetään, miten se seulonta-ikäryhmät pikkuhiljaa laajenee. Ja 2020 aloitettiin, niin siellä oli mukana 60-68-vuotiaat. Ja sitten tuossa viime vuonna sinne tuli mukaan 70-vuotiaat, eli 53 syntyneet henkilöt. Tänä vuonna siellä on 60-70-vuotiaat ja sitten tuonne vuoteen 29 asti tai 28 asti, niin se ikäluokka kyllä laajenee, mutta ne on ne samat henkilöt tulee siihen seulontaan uudestaan ja uudestaan. Eli sinne ei tule niin kuin uusia ihmisiä seulontaan. 29 tulee ensimmäisen kerran uusia ihmisiä, 58-vuotiaat ja sitten 31 vuonna tulee noin 56-vuotiaat. Tässä on tämmöinen syöpärekisterin taulukko Suomesta paksu- ja peräsuolisyövän vuosittaista
ikäryhmien mukaista ilmaantuvuusluvuista tuolta vuodesta 70 vuoteen 2019. Tässä nyt on muutama huomion pystyy tehdä. Ensinnäkin tuossa on tämä vanhin ikäryhmä, tämä vihreä viiva täällä ylhäällä, niin heillä on eniten suolista syöpää. Sitten tämä sininen, missä on 50-74-vuotiaat, niillä on toi tässä niin kuin välissä, ja sitten täällä nuorimmilla on vähiten, eli 0-49-vuotiailla. Mutta sitten toinen huomio on se, että nämä kaikki viivat on nousevia, eli tässä vuosikymmenien aikana niin jokaisessa ikäryhmässä suolistosyöpää tulee koko ajan enemmän. Se niin kuin enemmän ja enemmän on uusia tapauksia joka vuosi. Ja sitten myöskin se asia, että täällä nuorimmassa ikäryhmässä tämä kulmakerroin on niin kuin jyrkin. Siellä se suhteellisesti, vaikka niitä on vähän täällä, mutta se suhteellisesti lisääntyy kaikista jyrkimmin täällä nuorissa ikäryhmissä. No, onko aihetta huoleen? Lähinnä viittaa nyt tähän seulontaan. Seulonnan kattavuus. EU suosittaa suolistosyövän seulontaa 50-74-vuotiaille. Tämä suositus on tullut 2003. Suomessa tällä hetkellä seulotaan 60-70-vuotiaat, ja sitten tuossa, kun se suunnitelma on laajimmillaan vuonna 2031, niin seulonta on 56-74-vuotiaana. Tutkimusten valossa seulonta kannattaisi aloittaa aiemmin, nimittäin se on todettu kustannusvaikuttavaksi ja sen lisäksi myöskin rahaa säästäväksi, eli se mitä siihen sijoitetaan rahaa kansallisesti, niin enemmän säästetään sitten siinä, että syövän hoitokustannuksia on vähemmän. Mutta myöskin siinä säästettäisiin valtavaa määrä kärsimystä. 52 syntyneitä tai vanhempia, niin heitä ei kutsuta seulontaan koskaan, vaikka heillä on määrällisesti eniten suolistosyöpää. Ja tässä on sitten tämmöinen henkilökohtainen mielipide, mutta myös monen muun asiantuntijan mielipide, että yli 70-vuotiaiden kannattaisi osallistua kertaalleen seulontaan, jos se ei ole käynyt joskus paksuolen tähystyksessä. Eli siis jos on tähystyksessä käynyt kerrankin, niin se suojaa suolistosyövältä tosi hyvin. Siitä on kansainväliset tutkimukset 80% pienenee suolistosyövän todennäköisyys yhdenkin kerran on käynyt paksuolen tähystyksessä. No, viime kädessähän tässä on kysymys siitä, että haluammeko puolittaa tässä maassa suolistosyövän ilmaantuvuuden. Eli tehdä samaa, mitä USA:ssa on tehty. Mä oon tehnyt paljon töitä seulon laajentamisen eteen. Se ei kuitenkaan tässä taloustilanteessa onnistu, vaikka seulona on todettu säästävää yhteiskunnan rahaa. Tässä on tämän seuraavan järjestävän syöpärekisterin sivuilta suora lainaus. Suolistosyöpä kehittyy lähes aina hyvänlaatuisesta limakalvokasvaimesta, joka voi olla varallinen polyyppi tai limakalvon kohoma. Esivaihe voidaan todeta tähystyksellä. Poistamalla esiaste voidaan syövän syntyminen estää. Kuvassa on Toni Seppälä, TAYSin syöpätutkimuksen professori, ja Syöpälehdessä hän kommentoi, tässä oli hyvä pitkä artikkeli tässä otsikossa, Toni kommentti, suolistosyövän seulominen säästää ihmishenkiä. Ja nyt tässä sitten lopussa näytän oikeastaan viimeinen slaidi. Konkluusio. Suolistosyöpää voidaan ehkäistä kahdella tavalla. Elintavoilla voidaan vaikuttaa noin 50%, pienentää sitä riskiä saada suolistosyöpä. Seulonnalla suolistosyöpä voidaan löytää ajoissa ja toisaalta poistaa esiastemuutokset, jolloin sitä syöpää ei pääse edes kehittymään. Viime kädessä paksuolen tähystys on ainut menetelmä, jolla syövän tulo voidaan estää. Ja me on kollegoiden kanssa Casendo, tämmöinen yhtiö perustettu, jossa me tehdään suolistosyövän seulontaa yksityisesti. Ja
nyt mä haluaisin, että keskustellaan tästä aiheesta ja jos on jostakin asioista kysymyksiä, niin kysykää. Ja ennen kaikkea, jos olette jostakin eri mieltä, niin sanokaa ja kysykää, koska niistä tulee monesti kaikista parhaat keskustelut. Kiitos.